edustamani organisaatio. Niin, huomenta vaan kaikille. Kello on 6:30 suurin piirtein lauantai-aamuna. Olisi nyt 23.4.21 ja varusteleka etäsotilas marssi aluillaan. Keli tämmönen mukava +3. Vähän luvannut kosteita keliä ja katsotaan mitä hommeli menee. Nyt tällaisella tolla. Ihan oikeastaan kiva keli lähteä kävelemään. Ei ainakaan pitäisi tulla hirveä hiki. Repussa oli lähtiessä painoa 13,7 kiloa, eli ihan suhteellisen normissa pitäisi mennä näillä nyt ihan holtittomasti ala dokailemaan. Mukana on tää blondi kaveri Lumi, eli tuttavallisemmin Lumppu. Tämmönen ACDC, Amerikan Bulldogin tyttö. Niin, sitten aletaan olla ensimmäisenä oikeastaan varsinaisella etapilla. Ötökässä on vielä virtaa ja ei ole vielä hypännyt jorpakkoonkaan, vaan tässä vanhan kaupungin koskella. Matka on taitettu semmonen 5 kilsaa ja noin tunti mennyt. Ihan ok vauhdilla mennään. Koski on aika hyvinkin virtaa. Eikä ole ruuhka. Tämä on vissiin hyvä tapa välttää niitä ihmisiä, niin kuin ohjeistussa oli, että liikkuu tässä Helsingin keskustan liepeillä. Sitten on matka kohti Haltialaa tätä Vantaanjoen vartta. Alkaa olla tää keli vähän. Voisi sanoa, että perkelöitymään rupeaa räntää vähän tulee, mutta täällä mennään, se on hyvä mausta. Noin, puoliväli alkaa lenkistä lähestyä, eli tuommoinen vähän vajaa 12 kilsaa tultu. Eipä tuosta etökästä vauhti hiljaa. Hei, kasve sinne. Tää. Hyvin jaksaa lumputti. Mukavan näköisiä maisemia täällä Vantaanjoen varressa itse asiassa. Ja täälläkin voi tehokkaasti vältellä ihmisiä. Lumi täällä. Seuraavalla varsinaisella etapilla, eli Haltialassa. Ja ilma on pysynyt yhtä viehkeenä. Ensin tuli vähän vettä, sitten tuli vähän räntää. Nyt on tullut tämmöistä, no, pihkusadetta oikeastaan. Täällä mennään ja virtaa riittää etökässä vieläkin. Ja sitten seuraavassa etapissa, eli Paloheinässä ollaan. Ja tästä jatkuu sitten matka kohti Pirkkolaa. Tai kohdepaikalla, eli ollaan Pirkkolassa. Ja vähän on alkanut koiraltakin jo meno laantumaan. On sellainen pari takinsa eri soittakana nyt. Tämä matka jatkuu. No niin, loppusuora ruvetaan olemaan. Rupee toi ötökkäkin jo pikkuhiljaa rauhoittumaan. Tuon pikkasen yli 25 kilsaa takana ja tommonen. Mitähän tästä taas kilometrin verran. Suurin piirtein tätä niin kotosaleen vielä. Tätä niin ei muuta, reissu heitetty. Eikä tässä kohtaa muuta. Se on moro.